Henkilökunta löi ja kiusasi vanhuksia. Myös sojavarusteiden käyttö unohtui. 29 kuolemaa koronan valtamaassa. Eskilstuunan vanhainkodissa. Niin on niitä monia syitä, minkä takia vanhuksia ei saisi jättää vanhainkotiin asiaan niin, että se on vähän niin kuin sellainen paikka, jonne ihmiset kuolemaan. Ja pakko sanoa, en ole vanhainkotien ystävä. Minun yksi isovanhemmistani joutui dementia ynnä kuin vanhainkotiin käytännössä. Ja se oli hirveä paikka. Siellä muistan vieläkin yhden sellaisen muiston. Siellä oli sellaiset lukitut ovet, siellä oli ovikoodi. Sieltä vanhukset eivät päässeet pois, se oli niinku vankila. Ja kun me lähdettiin pois sieltä, niin yksi vanhus alkoi rynkyttää niitä ikkunoita. Päästäkää pois! Päästäkää pois! Et meikäläinen ei halua koskaan laittaa ketään enää sukulaistaan tuollaisen paikkaan. Ja sanon kyllä, että tämä ei yllätä yhtään, että tällaista on tapahtunut jossain Ruotsissa. Etenkin nyt, kun tämä korona on laittanut asioita sekaisin. Luukkarinen selvittää, mitä täällä Ruotsin maalla on tapahtunut vanhuksille ja onko meillä syytä huoleen Suomessa. Luukkarinen jatkaa uutisointia, tilatkaa kanava ja tykätkää videosta, jakakaa videota, tykät, tykkäätte saada uutisia joka päivä. Haluan sanoa myös yhden asian, että eilen tein sellaisen videon, Öö, josta näyttävästi ei saa mainita mitään, koska se on käytännössä kielletty aihe. Niin mä tein sellaisen videon ja nyt se sensuroitiin käytännössä ihan pois siinä muutamassa kymmenessä minuutissa. Joten meikäläinen sanoo, hei kuule, jossain vaiheessa meitä aiotaan kaikki heivata pois nämä varmaan näistä paikoista. Sen takia me vaan puhutaan suoraan asioista. Minäkään en sanonut mitään väärää siinä, vaan ilmoitin käytännössä uutisista aiheesta, mutta näyttävästi kaikkia aiheita ei suvaita. Ja minun epäilykseni on, että asiat tulee menemään vielä pahemmaksi. Minä sen takia minulla on alhaalla linkki. Suosittelen käymään katsomassa. Se on sellainen osoite nimeltä Pitsute siellä käytte katsomassa, silloin on luukkarinen, se on sellainen YouTube-paikka, mutta vähän niin kuin sitten sellainen, jossa ei sensuroida. Ja mä aion laittaa sen bännätyn videon tämän videon jälkeen sinne, jota mä suosittelen käymään siellä. Mutta tietenkin me tehdään uutisia joka päivä, joten seuratkaa, tykätkää ja alhaalla on sen linkki myös toinen linkki, josta voitte nähdä sitten kaikki uutiset yhdessä paikassa. Mutta hei, jos haluatte, siis meikäläinen haluaa uutisoida joka päivä, mutta eilinen se sensurointi oli kyllä ihan täysin yllättävä, joten mä suosittelen, että jos haluatte nähdä meikäläistä vielä jatkossakin, koska meikäläinen aikoo ihan suoraan puhua asioista, niin kaukea katsomassa se pitsute myös. Mutta hei, eteenpäin. Eli siis, Virus iski Dune Gardenin vanhainkotiin huhtikuun alussa työntekijöiden mukaan pommin lailla. Laitoksessa kuoli kevään mittaan 29 ihmistä. Ihmisyys sanaa laitokseen on vaikea yhdistää, sillä vannuksia on kanteluiden mukaan kiusattu, nöyryytetty ja lyöty. Henkilökunta kiistää väitteet. No tietenkin, siis onhan se aika... Yleensä kun aina näitä, näitä on näitä uutisia, että... Oh, joo, on kohdeltu väärin ja sitten rikoksia on tehty, niin tietenkin aina aina syyllinen kiistää väitteet. Mä en ole koskaan nähnyt elämässäni, että syyllinen sanoi, hei, mä olin syyllinen tähän rikokseen. Mutta kuitenkin asia on näin, että nämä Vanhan kodit, jos mä saan suoraan sanoa, niin on aika harmillisia paikkoja. Siellä vanhukset laitetaan makaamaan, lääkkeitä syötetään suuhun, Viraoma, siis maksaa niistä lääkkeistä, ja ne lääkkeet on sellaisia, että sulla on miljoona eri pilleriä. Ja niin siis mä oon nähnyt muutamia lääkäreitä, jotka on tästä asiasta puhunut, että ei hoideta niitä syitä, minkä takia ihminen on vanha, tai haluta, haluta auttaa sitä vanhusta pois sieltä vanhan kodista, vaan se on sellainen niin kuoleman jossa ne vanhukset lypsetään loppuun asti. Ja tämä on se niin kuin just tollanen paikka, niin kuin näette, sellainen valkoinen huone yksinään siinä, niin se on ihan samanlainen, mitä meikäläinenkin on nähnyt just vanhan kotia ja Ruotsissakin tällaista. Koronata kertomaa. Tämä on todellakin tragedia, sanoo Anita berg Wallstein, joka sisar on asunut surullisen kuuluisessa vanhankodissa. Laitoksen johto pimitti tietoja tautitilanteesta, joka huolestutti entistä enemmän iäkkäiden omaisia. Ja siinähän sanottiin, että ei saa ottaa yhteyttä omaisiinsa tämän korona-aikana. Ei saa kerrot tapaamassa, muuten tulee kauheita asioita. Näin se vaan sanoo. Ja tietenkin vanhuskodissa tautiin on ihmisillä suurin riski ikinä, niin kun mennään mihinkään ongelmiin saada tautia, niin toki sen takia kannattaa olla ihan siis piitavampi edestä siinä mielessä pois. Mutta jos tämä laitos pimitti tietoja sanon suoraan, tämä ei ole pelkästään mitä Ruotsissa on tapahtunut, on muutama tapaus, siis oliko se vuosi tai kaksi sitten, jossa siis tällainen yksi vanhainkoti oli laittanut vanhuksia kellariin, lukinut ne sinne ja niille on vanhuksia, joilla ei ollut enää omaisia tai omaiset tehon välittää niistä, niin lukitsin jonnekin kellariin siellä, ja siellä ne vaan oli. Ja ne, ei, niitä ei viety vessaan eikä mitään, ja sanon suoraan, siis aivan hirveitä asioita. Ja tämä syy on tässä, että näistä vanhuskodeista on tullut tällainen niin kuin tuottopaikka. Siitä saadaan, niin kuin, yritetään saada tuottoa näitä tiettyjä yrityksiä, joiden nimiä nyt vaan muista, mutta on tiettyjä yrityksiä, jotka Suomessakin haluaa niin kuin käyttää tätä hoivapolitiikkaa ja muuta, että hoivamarkkinoita ja muuta, niin ne haluaa saada rahaa. Siis pelkkää rahaa. Ajattele, sun iso äiti, niin sä maksat sen hoidosta siellä ja nämä ihmiset ei välttämättä hoida sitä ihan kunnolla. Antaa vaan lääkkeitä suuhun ja se, ei, niin se hoito ei parane koskaan. Hoitajat kiistävät laiminlyönnin. Esi, kun äh, ku, ku el, el, Dune Gardenissa vanhan kodista on tehty useita kanteluita vuosien varrella. Dementiasta kärsiviä ikäihmisiä on ilmiantojen mukaan pidetty ulosteissa lakanoissa, jossa heitä on kiusattu, nöyritelty, uhkattu, jopa lyöty. Joo, mä siis muutun päivä sitten just näin oikeastaan viikko sitten, kaksi, niin mä näin sen video, jossa sanoin amerikkalaisessa vanhainkodissa tällainen yksi työntekijöistä korona-aikana niinku käytännössä kuvas videolle, kun se hakkas, musta, musta lääkäri niinku hakkas tällaisia valkoisia, valkosia dementikkoja. Ja siis se, se, oli se ajatus siinä, että nämä, tämä Black Lives Matter – asia menee niinku eteenpäin sillä, että niitä valkoisia hakkaa, ja mä oon kyllä siis, se on, ni, ni, siis on olemassa se video, jos haluatte käydä kattoo, se on ihan hirveä video, ja mä sanoin, että jos täälläkin on tehty tämmöisiä lyömisiä, niin, tää on, siis tää on, nää on helvetin paikkoja, nää on niin kuin siis helvetin esikartanoita, ja mä en ikinä laittaisi omaa vanhusta sinne, siis en itse haluaisi mennä sinne, mutta en ikinä laittais ketään sukulasta, en edes pahinta vihollisinta, koska mietit, sä oot jossain kusisissa lakanoissa koko ajan siellä, Katosiko ihmisarvo pandemian myötä, vaikka kyseessä ovat erittäin vanhat ja sairaat ihmiset, kai heilläkin on oikeus säälliseen elämään? Hän on sydämistynyt myös siitä, että henkilökunta ei pitänyt säännöllisesti huolta varatoimista vanhuksia hoitaessaan. Elsistuunan kunnan selvityksen mukaan suojavälineitä kyllä oli käytettävissä, mutta jostain toisesta syystä niitä ei käytetty, koska ajateltiin, että no, ne no, on niitä vanhuksia, var varmaan ajateltiin, että ää, ei niitä tarvitse mitään. Kyllä ne jossain vaiheessa menee pois. Ja mieti 29 ihmistä, kuollut. Tietenkin vanhan kodessahan siellä kuolee ihmisiä, mutta 29 pelkästään keväällä en tiedä miten iso vanhan koti, mutta se voi olla ihan iso, iso nouseminen. Ja se ei ole kyllä hyvä asia. Surujen laitos suljetaan. Vanhan kotiin ei ole otettu uusia asiakkaita huhtikuun puolivälin jälkeen ja kunta on päättänyt sulkea laitoksen. Jos se on vuosia jatkunut ja siellä on ollut tällaista, niin mä kyllä sanon, että, että aikamoista toimintaa. Mä sanon, että tämä on siis, mutta jotkut ihmiset, tiedätkö, on sellaisia niin sydäm, sydämettömiä ihmisiä, että ne on valmiina tekemään rahaa joidenkin ihmisten kärsimyspolitiikalla. Ja tietenkin, okei, voi olla sellaisia vaikka palkkasotilaita ja muuta, jotka sotimalla sotii ja ansaitsee rahansa, mutta toi on vielä jotenkin alhaisempaa, että sä oot ns. auttamassa sitä, mutta sit sä oikeestikin sä vaan niinku kiusailet ja lyöt ja potkit niitä kukaan ei katsele. Mä sanon, että se on sitä säälittävintä asiaa. Ja mä kyllä sanon, että jotain tuomioita pitäisi tuollaisesta tulla. Kyllä vanhuksetkin on ihmisiä, ihmisarvo pitää olla. Jos ei yhteiskunta huolehdi kunnolla omista heikoimmista lapsista, vanhuksista tai ylipäätänsä muistakin ihmistä, mutta etenkin noista kahdesta ruumesta, niin kyllä yhteiskunta tulee menemään kauheaksi. Yhteiskunta tulee menemään sellaiseksi, että siinä ei ole enää edes niin käytännössä mitä järkeä tässä on, jos yhteiskunnan heikoimmat, niin siis kaikki ideologiat ja muut sanoo, meidän on välitettävä vanhuksista, meidän on välitettävä lapsista, ja sitten kun vaalit on mennyt ohitse, niin nämä kaikki unohtuu, ja sitten mennään tähän samanlaiseen toimintaan. Sä voitte ehkä luulla, että minkä takia mä nyt arvostelen tässä Suomen toimintaa, kun tämähän oli ruotsalainen asia. Mä oon lukenut näitä ihan samoja uutisia Suomestakin. Siis ei ole mikään, mikään sellainen asia, joka niinku yllättää, katsokaapas tätä, Siis asia on niin, että joku teistä voi olla nähnyt tämän saman huoneen, mikä tässä on. Ne on kaikki tällaisia valkoisia, kuolemanvalkoisia huoneita. Siellä on tällainen puu, puusänky, ihminen makaa siinä koko ajan. Ei ihme, että ihminen niin käytännössä lyö tyhjää tosi nopeasti, kun ne vaan makailee siinä koko ajan. Tietenkin vanhukset ei pysty tehdä niin paljon asioita, mutta se, että mietit, että se makaat koko päivän, niin ei, ei siinä oikein mitään muuta me kuin vaan käytännössä saa trappiolle. Jos kuka tahansa ihminen, joka ei tee moneen päivään mitään, niin se lihakset käytännössä menee pois ja se on niin heikenty ihan tosi paljon. Kuka tahansa voi. Kolmessa päivässä, jos sä et tee mitään, makaat vaan paikallasi, niin sun lihakset käytännössä surkistuu ihan älyttömästi. Ja mietit, että nämä on niin kuin, päiväkausia tällaisessa niin makaa. Ehkä välillä menee jossain, joku kannetaan joskus vessaan ja muuta, mutta tää on kyllä ihan hirviötä. Ja mä sanon suoraan, monien pitäisi olla sydämistyneitä tällaisesta toiminnasta. Tämä ei ole niin kuin ennäs kehitysvaltion. Tällaisen kehittyneen valtion toimintaan niin kuin kuvailevaa asiaa, että niin kuin vanhukset heitetään tällaiseen laitokseen. Mä sanon suoraan, että ne on vankiloita. Mä sanon, pitäisi olla sellainen selvitys, että, että katsotaan että näitä paikkoja, käydään selvityksiä tekemässä Suomessakin, ettei tällaista ole saanut tapahtua. En tiedä minkä takia juuri tämän niin kuin koronaviruksen takia. Siellä ihmisiä niin kuin etenkin hoidettiin huonosti, ehkä se vasta paljastui etenkin siinä tilanteessa, mutta mun mielestä jokainen suomalainen näistä vanhuuden kodeista pitäisi olla hyvin tarkan oh, niin kuin seurannan alaisena. Kaikkien poliitikkojen pitäisi ajatella, no varmaan rikkat poliitikot ei koskaan mene tällaiseen, mutta kaikkien poliitikkojen pitäisi ajatella, että hei, ja kaikkien virkamiesten mir ja muiden, että hekin voivat jossain vaiheessa joutua tällaiseen helvetinmuoseen paikkaan. Ja sen takia nämä paikat pitäisi hoitaa hyvin, nämä paikat pitäisi pitää sellaisena, ettei tänne joudu ihmisiä ja näistä parantuu ihmiset pois, koska hoitokoti ei ole loppujen lopuksi sellainen ihmisarvoinen paikka ja monissa tapauksissa. Sä vaan makailit jossain vankilahuoneessa, koska sun oma keho on sun vankila, sä et pääse enää pakoon, kun sulle syötetään niin paljon lääkkeitä ja muutenkin sä vaan siellä makailit. Tokkurassa juuri sen takia, niin tässä on monta asiaa, jotka pitäisi hoitaa paremmin. Ja meikäläinen, jos pääsen eteenpäin yhtään missään vaikka vaikuttamisessa, niin mä yritän kyllä muuttaa tämän asian, koska tää on siis ihan hirveä häpeä! Ja kukaan ei puhu tästä niin suoraan. Toivottavasti se on ihan hirveä asia. Sen takia monet eivät välttämättä halua keskustella tästä, mutta tämä pitäisi hoitaa siis heti ei tällaista saa tapahtua, että tällaisen niin ihmis, ihmiselämän loppu ei ole vaan sitä, elämä ei ole vaan sitä, että kaikki on nuorekas niin nuorekasta ja heheheitä, ja sitten kaikki vanhukset heitetään jonnekin roskasäkkiin tonen. No ei, se ei ole sellaista, elämää, ei ole sellaista, yhteiskunta ei saa olla sellaista, sanon suoraan. Ja me, me, meillä, kyllä on niin paljon resursseja, että me voidaan hoitaa tämä kunniallisesti, eikä vaan, että heitetään ne jonnekin nurkkaan kuolemaan, anteeksi vaan. Sei, hei, Lukkarin tulee selvittämään asioita, jos haluatte nähdä uutisia joka päivä, tilatkaa kanava, tykätkää kanavasta ja jakakaa kanava kaikkialle, koska saatte uutisia joka päivä. Alhaalla on sellainen linkki, painatte sitä, näette uutiset kaikki yhdessä paikassa ja mä vielä kerran haluan sanoa, siis meikäläisillä on nyt pitsute ja se on sellainen paikka, se on käytännössä pitsute.com, siellä lukee pitsute.com luukkarinen löytyy että tällä hetkellä nolla tilaajaa niin kuin näkyy, mutta näin se vaan pitää tehdä. Jos alkaa sensuuri käymään näissä muissa paikoissa, niin kuin kävi juuri muutama päivä sitten, niin eihän tässä ole muuta mahdollisuutta kuin vaan lähteä kovasti taistoon. Meikäläistä ei tulla sensuroimaan siis kuule yhtään, että jos joku video on multa joskus kadonnut, te tajuutte sen, että hei, se on siellä pitsutessa, koska täällä muualla se on bännetty. Hei, Luukkarinen toivottaa hyvää päivää jatkoa, kaikkia hyvää, ja uutisoimme lisää joka päivä.